Niin on sunnut. Niin, niin, niin. Mä oon tarjolla sun ruoka mekin. No, mikä loista? Kyllä mä lähden. Mut sä voit sanoa. Mä oon no niin, no mä lähenkin. Milloin? No, ensi viikolla. Mutta mun aika aikaa lähetään. Heti kuulta. Kuulta? Selvä peli. Tehdään tälle. Joo. Mikä päivä? Mulla on 2 päivää, mä oon tuollaisessa välissä. Mutta sitten mä lähden taas Keuruulle. Ja siellä tarvitsi apua. Sä voisit silläkin maksaa melkoskin. No valtiin tarkoita. Ja sitten taas ei tarvi lähteä niin aikaisin. Mikä kun... melaa? Hänen melkoisen minulla. Nyt tää on niin. Silloin lähtee Atte, kun tuon Jyväskylästä tuolla muu. Joo. Tuo Tamalla. Niin, niin. Sitten me ei tarvi olla kuin joskus tuossa 7-8 aikaa tuossa tien varassa. Onkohan sinulle jäänyt jotakin vielä? Ei, me hoita. Me hoita. Me ei. Onko sinulle jäänyt jotakin? No, on minulla vähän, mutta ei paljon. Niin, vähän se on. Onko? Niin. Niin. Nyt on Olli. Sinne. Olli. Onko jäänyt jotakin maksamatta? Oot vaikka päivän tai 2 töissä, jos jaksat viikon. Mutta niinku tarkoitan nyt niinku ensi maanantaina. Ei. Maanantaina mä oon Seppälässä ja tiistaina. Mutta ilmoita mulle. Keskiviikkona ehkä. Keskiviikko. Keuri. Joo, just joo. Kyllä se onnistuu. Jos onnistuu. Mutta ilmoita mulle kuitenkin. Joo. Soitat vaikka päivän jälkettämällä. Niin. No minkä takia muuten sun numero ei vastaa? Vaan, ei mä aina vastaa. Se missä lukee Hannes mulla, niin, siinä niin. Se ei vastaa. Kyllä, kyllä vastaa. Olet väärin näppäillyt taas sen. Ei ole, ei ole käynytkään mukaan, mä mutta yleensä ota. Olet väärän numeron näppäillyt. Mulla on anneksi. Mutta nyt tämä mulle täytyy mukaan katsoa. Niin, mutta katsotaan, kun mä yritin soittaa. Onko sillä monta numeroa? On sillä toinen. On mulla parikin. Katsotaan. Minä tiesin toisenkin kyllä. Niin, no, nyt kun mä painin. Joo, tuo on ihan oikein. Mikä on sulla niinku työnumero? Mutta mulle ei ole mukana vaan. Sillä vastaa on Jörö-täti. Ei vastaa, ei se vastaa mukaan. Numeron ei juuri nyt saa yhteyttä. Nyt sä oot pistänyt kyllä vähän väärin. No, se on sun numero, mikä sä oot antanut mulle. Ei, mä oon kyllä vaan hanskin numero. Siis mistä numerosta te puhutte? Ootapas, ootapa kahden kohta hakkeen tuolla kännykän. 0462103350, onko se niin? Katsotaan sinne päin. Niin, se on aina sun muorin numero, mikä nykyään on mulle soittanut. Hannes on... Ainakin hälyttää, mutta missä 04, on se on tuolla. 6543. Mutta Ollilla on väärä numero annettu. No se on ainakin oikein. Niin on. Mulla on ainakin pitäisi olla oikein tuo. Niin. Niin, mutta kun tähän kun soittaa, niin aina sanotaan, että numero on. Joo, onks mä aikuut. Joo. Tää on se numero, vaikka sä annoit silloin, kun mä muutin tän. Ja ollaan puhuttu. Mulla on se Hannes. Joo, ollaan puhuttu paljon. Mä kauhkemas. Ja aina kun sä oot soittanut, niin tässä lukee, että Hannes. Tai pitäis kyllä yleensä olla niin sama. Kun sä oot soittanut, niin siinä on joku 5-0 loppu. Joo, niin mun koskaan käy. Mä käyn kotokkeen sun. Ei, en mä sitä tarvitse. Elää nyt taas olla höysä vittu, kun sulla on elää juon noin nopeasti. 68 tuntia, helvetti. Ai sen numeron. Mulla ei, on se. Se on meillä kaikilla tässä, ei sun tarvi sitä lähteä hakemaan. En mä sitä tarvitse, en mä tarvitse. Tarvittaisi, jos on mun suoraan. Selvitetään mua, että minkä takia sä pärjät. Mä sä asut, mä sanoin, että lähdet töihin, mä käyn sanomassa. Niin, no muuta se ei tullut tarvitse. Niin, joo, ei sinänsä. Ei, joo. Ei. Mulla on niinkö, haluaisin se Hanskin numero, ei. Mulla on se oikea numero. Ei tarvitse. Eikö? No kun naapurissa asutaan. Niin, se on. Sitä mutta, voi puhua. Mutta muuta se tietenkin ottaa sitten käsin siihen. Joo. Se on taksulossa. Päivän parikin, kun olet töissä. No, ja mä vaan. Olepa tuossa se Hanneksen. Hanneksen ihan originaali numero. Näyt. Siinä on ihan oikea numero.
Ei joku minun. Ole, kun minun. Kyllä pitäisi olla ihan hanski. Mun mielestä muoriskin soittaa just tuossa. Sen takia mä olen sen. Varmaan hyvin, kyllä tämä on hanski. Tuossahan ne ovessa lukkuu ne numerot. Niin on, no. On ne siinäkin. Hanski. No. Numero on 35. 350 on no, se. No siinä ne on. Kyllä tämä on hanski. On, on. Oli no, hyvin. Katsotaan, mistä numerosta muori soittunut. No se on soittunut varmaan ovaa. Se on 044. Tämä on taas ollut tuossa se kuuta. Tässä on. Jyväskylän mun ihan tämmönen kuin 044291 5590. Ei. Joo, se on tullut mammi. Joo. Se mitä on. Mutta se, mistä yhti hanski on sopinut sen. Niin joskus on sopinut silläkin. Mutta... Niin, mutta sä oot sopinut jostain. Mm. Se lukee lopun numero tänne 5. Mutta nyt on kyllä tuolla. Joo. Niin, sä oot taas nyt sen lopun. En mä tarvista. No ei välttämättä, mutta vähän se tuonne osaa kyllä muutenkin. Eikö? Ei. Mutta lähtisit töihin pariksi päiväksi tuonne raittisen luon. Keskiviikkona. Mm. No tuu hakee. Ja Hannes on valamies. Mm. No onko partiopoika? Aa joo. Mm. Oh. Oli varma. Mm. Mm. Kato sitten sun ei tarvi maksaa mulle rahaa. Mm. Sä pystyt maksaa kun teet töitä. Mm. Ei tarvi kun kantaa lautaa ja tämmöstä. Mm. Kyllä se mulle käy. Miksi sä joo tuo tyyliin? Eikö mä oon tuon kyytiin? Mä oon tuon tuonne sulle sen, kun se kannetaan tuonne.